Eli hyvää päivää kaikille. Minä tulen Seinäjoelta ja olen Liisa Mikkola. Ja mennään heti asiaan, että ehditään käsitellä. Seinäjoki lyhyesti, Etelä-Pohjanmaan vire- ja seutokuntakeskus, että väestöä oli tuon verran, 61 000 vähän reilu, ja on kasvava kunta koko ajan. Viime vuonna 588 uutta kansalaista tuli. Tässä on Seinäjoen vuodelta 2009 vuoteen, siis viime vuoden tulokset myöskin tästä lihavuuden kehittymisestä. Ja sain tällä viikolla ihan tässä, tai viime viikolla eli loppuviikosta sitten muutaman tiedon nytten viime vuoden näistä tuloksista. Tässä on nämä on otettu siis EFFICAsta. Että tuossa oli puhetta siitä avohilmosta, en tiedä, Päivinkään esityksessä ei lukenut, että siellä oli kutsuntaikäisten avohilmat, mutta ei ollut lasten avohilmoja mainittu, että onko ne tulossa sinne avohilmoon spatteina. Mutta siitä voidaan keskustella, mutta joka tapauksessa niin meillä on sitten, kun meillä on EFFICA-ohjelma käytössä, niin sinne on tehty sisältömerkintöihin sitten niin kuin nämä painoluokittelut ja terveydenhoitajat sitten merkkaa sinne. Tässä näkee, että 2014 niin tämä on niin kuin tasoittunut, tämä huima lasku, mikä on ollut tuolta 2009 vuodesta, mutta hyvä edes näinkin, että ei ole tämän enempi niin kuin noussut. Tuossa on yksivuotiaat tuo alempi käyrä, mutta viisivuotiaat on kuitenkin pysynyt aika tavalla tasaisena. Sitten on tämä imetys on katsottu meille semmoiseksi aika tärkeäksi asiaksi, se vaikuttaa siihen ylipainoon, ja voi sanoa, että tässä on kuvattu tämä 6 kuukauden iässä prosentteina synnyttäneistä äideistä, niin tämä imetysaktiivisuus. Eli noita Suomen lukuja kun katsoin, niin meillä Pohjanmaalla imetetään lapsia ehkä hieman enemmän kuin keskimäärin Suomessa ja hieman pidempään. Mutta nämäkin lukemat on pikkasen niin kuin parantunut. Sitten tervehampaisten osuus osoittaa semmoista lievää nousua, siis tervehampaisten määrä on nousussa, eli osoittaa sitä lasten hyvinvoinnin lisääntymistä. No mitä siellä on sitten tehty siellä Seinäjoella? Eli tämä lihavuuden käypähoito suositus, kun tuli silloin 2013 voimaan, niin ja se kansallinen lihavuusohjelma alkoi sitten, tai oli jo alkanut, niin Seinäjoelle sitten ryhdyttiin laatimaan ihan oma toimenpideohjelma. Lienee sitten se Päivin haaste otettu vastaan siellä. Mutta se aloitettiin sillä tavalla, että tehtiin tämmöinen kartoitus sitten kaupungin keskeisille toimijoille. Eli terveydenhuoltoon, sivistystoimeen, liikuntatoimeen, tekniseen toimeen, ruokapalveluihin ja terveyskeskuksen esimiestyöstä myöskin kysyttiin. Eli haluttiin tietää, että mitä niin kuin tämän asian tiimoilta, tämän lapsen lihavuuden ennaltaehkäisyn tiimoilta on jo tehty ja mitä pitäisi tehdä, minkälaisia toimenpiteitä pitäisi tehdä. Eli tavoitteena oli tämä terveyden edistäminen ja lihavuuden ehkäisy kaikessa strategisessa suunnittelussa ja päätöksenteossa. Haluttiin, että päättäjillä on ajantasaista tietoa päätöksensä pohjaksi. Haluttiin, että ympäristö on fyysistä aktiivisuutta edistävä ja kannustava, ja että kaikilla on sitten mahdollisuus terveisiin ruokavalintoihin. Haluttiin, että väestö saa motivoivaa, osallistavaa, voimaannuttavaa elintapaohjausta ja tukea terveellisille valinnoille. Että ravitsemus, hoito, liikunta ja suositukset ja toimivat työtavat ovat tunnettuja ja ne ovat käytössä. Että terveyden edistäminen ja lihavuuden ehkäisy sisältyy eri alojen täydennyskoulutuksen ja toimintatapoihin, ja että kaikki yhteistyökumppanit verkottuvat ja sitoutuvat lihavuuden ehkäisyyn. Ja nämähän on aivan siitä lihavuuden siitä ohjelmasta otettu. Mutta siis Seinäjoella lähdettiin toimimaan sillä lailla, että terveyden edistämisen johtaja lähestyi eri sektoreiden johtajia ja tiedusteli heiltä sitten, että mitä siellä tehdään. Eli lähdettiin niin kuin johto edellä tavallaan menemään tässä asiassa.
Ja no sitten esimerkkejä. Tässä on nyt ensimmäisenä tämä terveydenhuollon osuus, koska minä olen itse terveydenhoitajien, lasten ja äitiysneuvolan terveydenhoitajien esimies ja olen nyt pari vuotta toiminut tässä työssä. Eli sen tiedän, että tämä ylipainoisen ja lihavan lapsen hoitopolku, se kehitettiin myöskin. Meillähän oli kyllä siellä keskussairaalan tasoisesti, sairaanhoitopiirin tasoisesti hoitopolku, mutta ei sitä otettu meillä käyttöön, kun me haluttiin tehdä sitten ihan oma hoitopolku. Tietenkin käypähoitosuosituksen mukaisesti. Ja se taas ryhdyttiin, minusta se on niin kuin aika hyvä esimerkki siitä, että se taas ryhdyttiin siellä terveydenhuollon alalla niin kuin tekemään sieltä työntekijäporukasta lähtien, että siellä oli lääkäri ja terveydenhoitajat mukana tekemässä näitä ohjelmia. Neuvokasperhemenetelmäkoulutus laajennettiin koskemaan myöskin kouluterveydenhoitajia. Se oli meillä ollut jo lastenneuvoloissa. Aikuisneuvoloiden elintaparyhmätoimintaa niin kuin kehitettiin ja otettiin esimerkiksi tämmöinen puhelinneuvonta sitten mukaan siihen. Sitten tehostettiin tilastointia, eli haluttiin saada siitä toiminnasta niin kuin ihan konkreettista näyttöä, miten, onko se vaikuttavaa vai ei. Sitten joka vuosihan meillä tietenkin nämä yhteistiedot on päivitetty, mutta niitäkin sitten tehostettiin, että esimerkiksi sitten sieltä terveydenhuollosta pystytään niin kuin ohjaamaan lapset aktiviteetteihin. Sitten ruokahuollosta sen verran, että hankintasopimuksiin ja tarjouspyyntöihin sinne kirjattiin tarkat suola-, sokeri-, ja rasva- ja kuitukriteerit. Ruokalista suunnittelua, reseptiikkaa kehitettiin terveellinen ravitsemus edellä ja tehtiin esimerkiksi tämmöisiä malliannoksia nähtäville sinne kouluihin lapsille. Ruokahenkilöstön tämmöistä osaamista osoitettiin ravitsemuspassilla. Kun käytiin joku tietty koulutus, niin sitten saatiin siihen passiin ne merkinnät ja kyllähän se osoittaa silloin sitä laatua. Meillä oli aika paljon sitten myöskin yhteisiä koulutuksia niin kuin näistä uusista ravitsemussuosituksista niin kuin terveydenhuollon henkilöstön kanssa. Että hyödynnettiin niin kuin koko kaupungin konsernin, jos joku koulutus tuli, niin siihen tuli sitten joka puolelta niitä koulutettavia, koska se maksaa aina rahaa. Ala- ja yläkouluihin perustettiin koulutoimikuntia, joissa oli oppilaiden edustus. Ja tämä kaikki toiminta sai sitten Sydänliiton sydänmerkin viime keväänä, eli 2015. Eli se kyllä osoittaa niin kuin ravitsemuksen laatua. Ja itse asiassa tästä, nyt kun tämä päivä on tässä lähestynyt, niin mä olen sitten seurannut lehdistöstä vähän tarkemmin, niin oli taas sellainen, niin tämän aamun Ilkassa, meillä on semmoinen iso Ilkka vielä, niin yli puolen sivun verran tästä ravitsemuksestani juttua. Eli sitä tiedotusta on hyvin paljon ollut siellä. Sitten mennään tuonne varhaiskasvatukseen. Siellä niin kuin tämä pedagoginen suunnittelu lähtee liikunnallisista näkökulmista, leikit, ulkoilut, metsäretket, tanssit. Siellä kannustetaan terveelliseen ruokavalioon ja sehän on siellä käytössä. Ja sitten myöskin niin kuin esimerkkinä vanhemmille. Karkit, limsat on kielletty päiväkodin juhlissa. Tästä oli monta vuotta ensin puhetta ja näin on sitten. Tässä justiin tämän päivän artikkelissa, niin siinä yhden päiväkodin johtaja niin kuin kertoi, oma kuva oli siinä hänestä ja hän kertoi siitä, että miten sitten niin kuin puhutaan vanhempien kanssa siellä, kun vanhemmuutta, näitä keskusteluja on vanhemmuuden tukemiskeskusteluja, niin esimerkiksi nämä juhlat, että miten niitä voidaan järjestää, että ei ole pakko aina olla siellä limppari ja karkit siellä tarjottavana. Ja sitten näissä keskusteluissa korostetaan perheyhteisen tekemisen tärkeyttä ja sitten tietysti tämä lepo ja liikunta, se on niin kuin A ja O. Eli liikuntaa lisää ja ruutuaikaa vähemmän. Koulut on ihan semmoinen keskeinen toimija tässä. Jos ajatellaan niin kuin kokonaistoimintaa, niin koulujen merkitys on erittäin suuri. Eli koulut on mukana kaupungin monialaisessa liikunnan suunnittelutyöryhmässä. Liikkuminen, liike on osa luontaista koulupäivää ja se huomioidaan kaikessa.
Vuonna 2015 aloitti liikuntakoordinaattori tehtävät. Yksi opettaja on yhden päivän viikossa irrotettu liikunta-asioiden koordinointiin yhteistyössä liikuntapalvelujen kanssa. Ei sinne mitään uutta virkaa eikä tointa ole saatu, mutta on katsottu tämän toiminnan niin kuin merkitys, että se on tarpeellista. Seurayhteistyötä on vahvistettu esimerkiksi just näillä lajimaistatuskerhoilla rohkaista lapsia oman lajin löytämiseen, että se liikunnan ilo niin kuin säilyisi. Sitten liikkuva kouluohjelmassa on oltu pitkään ja 2015 vuoden lopussa se on levitetty joka kouluun. Tämä sai Seinäjoen vuoden terveystekopalkinnon vuonna 2014. Meillä on siellä sellainenkin palkinto olemassa, että se nostettiin niin kuin Framille ja niin kuin pohjalaiset sanoi ja siitä uutisoitiin, niin hienosti huomioitiin se. Koulupäivään on tehty rakenteellisia muutoksia, on niin sattuja pitkiä välitunteja. Ja sitten kun oppilaita on koulutettu välituntiliikuttajiksi, niin nämä aktiiviset oppilaat siellä sitten niitä kavereitaan houkuttelee liikkumaan. On hankittu myöskin seisomapulpetteja ja oppilaita kierrätetään niissä, kun ei tietysti kaikille ole ollut varaa ostaa seisomapulpetteja. Sitten kunnallistekniikasta. Liikuntapaikkasuunnitelmia tehdään siis vuosittain yhteistyössä koulujen, liikuntapalveluiden, tekniikkakeskusten, tilapalveluiden ja puistotoimen kanssa. Ja kun näitä kouluja kun aina remontoidaan ja piha-alueita kunnostetaan, niin ne aina sitten katsotaan, että niistä tulee niin kuin liikkumiseen ja liikuntaan kannustaviksi ja kannustavia. Ja siinä niin kuin huomioidaan koko väestö. Meillä on niin sanottuja lähiliikuntapaikkoja, ja ne on just näitä koulujen ja päiväkotien liikuntapaikkoja, ja siellä on sitten erinäköistä vempainta ja muuta tällaista. Ja tämä liikuntastrategia, mä näihin, tietysti en oman työn kautta niin kuin johonkin liikuntastrategiaan niin kauhean paljon en ole joutunut niin kuin omassa työssä kohtamaan, mutta niin tutustuin, niin se on aivan valtava se niin kuin se yhteinen suunnittelu. Siellä on säännölliset kokoukset sitten, ei ne hirveän usein kokoonnu, mutta kuitenkin. Eli siellä niin kuin yhdessä sitten sovitaan, että mitä tehdään. On rakennettu esteettömiä liikuntamahdollisuuksia. Sitten on nostettu ihan tärkeäksi tämä liikuntakerhotoiminta seurakunnan ulkopuolella oleville lapsille. Ja siellä on kuntosaliopastusta ja uimaopetusta murrosikäisille. Sitten kansalaisopiston toiminnan jokainen tietää ja myöskin nämä hyvät puolet, mitä siitä kansalaisopistotoiminnasta on. Ja sitten haluan nostaa tämän tiedotuksen. Eli eri foorumeilla, lehdistössä, päiväkodeissa, koulujen vanhempainilloissa, kolmannen sektorin toiminnoissa, siellä puhutaan tästä terveystä elintavoista ja sitten tiedotetaan just näistä terveyskyselyistä ja sitten kun viime kesänä oli kova juttu tämä hyvinvointiraportti, jossa sitten joka nousi hyvin suureen valokeilaan sitten. Eli jo tämä sosiaalihuoltolakihan niin kuin velvoittaa sitten tekemään jo tässä vaiheessa, suunnitteluvaiheessa, jos sitä yhteistyötä. Pitää sanoa kyllä, että Seinäjoella on tehty aina hirveän niin kuin tiivistä yhteistyötä just vallankin niin kuin pienten lasten, päiväkotien ja alakoulujen kanssa, että sosiaalitoimi terveydenhuoltosektorilla, eikä se liene mitään uutta. Eihän tässä ole mitään uutta, niin kuin sanottiin, ei ole mitään uutta auringon alla. Että tämä on ihan tämmöistä tavallista toimintaa ja sitten tämä henkilöstön sitoutuneisuus, niin se on niin kuin A ja O. Eli vaikka se lähti niin kuin tavallaan sieltä johdosta, mutta se ei tullut niin kuin määräyksenä, vaan sitä toimintaa ruvettiin miettimään siellä pientyöryhmissä ja ne toimijat sitten mietti sitä, että miten meidän kannattaa tehdä. Ja sitten kun mä ajattelin, että se on niin kuin vähän semmoinen näkökulmakysymys myöskin, että kun yksi johtaja uskaltaa tehdä jotakin, jonkun päätöksen, pikkusen erilaisen, ja sitten hän siitä tiedottaa ja siitä puhutaan ja se tuottaa hyvää, niin totta kai silloin toinenkin haluaa panna paremmaksi. Kun Seinäjoellahan ollaan niin, että kun siellä ollaan kateita, niin siellä ei ajatella silleen, vaan ajatella, että me pannaan pikkasen paremmaksi. Se on se seuraus siitä. Ja eli haastetta on siinä sitten. Ja
Minä sitten tänä aamuna luin, minä haluan lukea teille tämmöisen. Liikkuvassa koulussa on terveellistä. Täällä on Noora, Sandra, Nella, Veera ja Seela kirjoittanut Tanelirannan koulusta 3 A:sta. Hyvät uutiset. Liikkuva koulu tarkoittaa koulua, jossa liikutaan paljon. Liikkuvassa koulussa liikutaan paljon, että lapset pysyvät terveinä. Liikunta tekee hyvää, kehittää lihaksia ja se virkistää. Se on kivaa, koska voi tehdä sitä muiden kanssa. Liikunnasta saa energiaa. Liikkuvassa koulussa on paljon erilaista liikuntaa, esimerkiksi purkkia, poliisia ja roistoa, pallohippaa, kävelyä, pyöräretkiä. Erilaisia välituntivälineitä on paljon. Liikkuvassa koulussa pitää syödä myös terveellisesti, että jaksaa olla koulussa. Liikkuvassa koulussa on terveellistä olla. Tämä oli lasten tarina tästä liikkuvasta koulusta, että tällaista. Kiitos. No, tässä on tällainen viive tässä mikrofonissa, ennen kuin se menee päälle. Se on ärsyttävää, mutta sen kanssa täytyy elää. Hei, Annika Vedessä, THL ja 2 lapsen äiti. Voisin tuon välituntiliikuntaan halua kommentoida, että ainakin Helsingissä täällä on kielletty aika paljon erilaisia välituntiliikuntamuotoja, kun on liukas piha ja pihoja ei ole hoidettu. Eli lapsi aika paljon joutuu vain seisomaan siellä, kun mitään ei saa tehdä. Mm. Niin mites teillä Seinäjoella? Lunta on ehkä enemmän, pystyy ehkä enemmän talvijuttuja, joo, mutta onko sinulla kommenttia tähän? No, siellä on justiin nämä koulujen liikuntapihamaat niin suunniteltu sillä tavalla, että siellä on erilaisia vempaimia, ihan niin kuin lapset sanoivat tuossa. Siellä on kaikenlaisia kiipelytelineitä ja hyrriä ja pyöriä ja en mä tiedä sitten. Eikä se ole juuri niin, että lapset on erittäin aktiivisia liikkuja, jos aikuiset niin ei niitä nimenomaisesti kiellä liikkumasta. Niin, että siihen kannustetaan nimenomaan. Mä oon Pertti Mustajoki. Onneksi olkoon vaan kotiseudulleni Etelä-Pohjanmaalla, jossa tällaista tapahtuu. Kannatti aivan mainita. Hienoa. Mä yhden tämmöisen yksityiskohdan nostaisin, mikä oli kiinnostavaa, että 5-vuotiaiden lasten tai ylipainoisuus olisi niin kuin näiden mukaan niin kuin pudonnut. Niin. Tämä on sikäli musta merkittävää, että Suomessa ilmestyi muutama vuosi sitten tutkimus, jossa selvitettiin, miten vanhemmat tietää ylipainoisensa lapsen ylipainosta. Tämä liittyi Niina Vuorelan väitöskirjaan. Siinä tosiaan 5-vuotiaiden lasten vanhemmista 8% ei ylipainoisen lasten vanhemmista 8% ei tiennyt, että lapsi on ylipainoinen. Ja silloin mä mietin, että mitä ihmettä, miten siellä kommunikoidaan siellä neuvolassa, kun tämä ei mene niin kuin perille. Mutta te olette tässä ilmeisesti onnistunut tuolla jotenkin tämän hoitamaan paremmin. No jos ihan lyhyesti sanon, niin siinä lihavan lapsen hoitopolussa siinä on sillä lailla, että jos paino nousee 5 sentin kasvussa 10%, silloin puhutaan jo vanhemmalle. Mutta se on sitä ammattitaitoa, että ei syyllistetä, vaan mietitään, että joo, että mitä syötte välipalalla ja sitä ihan tavallista arjen. Mutta että se ohjelma, niin kun meillä on sovittu näin, että se, että kun on tämmöisiä hoitopolkuja, niin ei tosiaan oteta sitä jotain ulkopuolelta tuotua hoitopolkua, vaan se on sitten meidän ammattitaitoisten lääkäreiden ja terveydenhoitajien yhdessä miettimään ja sitten yhdessä pohjita, että no mitenkä sinä sitten sanot sille 3-vuotiaan äidille, kun se on vaan niin vähän, että eihän se ole yhtään ylipainoinen. Eihän se välttämättä se lapsi niin kuin olekaan ylipainoinen niin kuin tilastojen mukaan, mutta jos katsoo sitä lapsen kehitystä, niin hänellä on noussut se. Että, ja sittenhän se jatkuu tietenkin, että tietyt proseduurit mennään sitten ihan sairaalatutkimuksiin saakka. Mä uskon, että tämä kyllä toimii meillä. Joo, onhan tämä Suomi sikäli hyvä maa, että tällaisen tässä voidaan punnita ja mitata lapsia. Et Australiassa niitä ei saa edes punnita ja mitata, kun niistä tulee kauhean stressi lapsille sitten. Niin. Mutta kyllä se tuleekin, sanotaanko, että painoasia on ihan niitä vaikeimpia terveydenhoitajan työssä. Ja sitten vielä siitä, että me on oltu siinä neuvokas perheohjelmassa, että nyt siis se koulutus siellä terveydenhoitajilla on ihan A ja O, että heillä on se menetelmät hallinnassa ja heillä on sanoa vanhemmille, heillä on perusteluja, miten he perustelee sitten ja lähestyvät ymmärtävästi, koska jokainen vanhempi ei siis halua lapsensa parasta, ei ne halua, että siitä tulee ylilihava, ylipainoinen, syrjäytynyt. No niin, viimeinen kysymys, ole hyvä. Karjula Henri Nuorten Akatemiasta.
Me varmasti kaikki tiedetään, että ympäristön merkitys siihen lapsen ja nuoren kasvulle ja kehitykselle on ihan kiistaton. Ja viime aikoina olen itse kiinnittänyt huomiota siihen, en tiedä, että miten se on muilla paikkakunnilla, mutta Helsingin kaupungin lähiliikuntapaikoissa useissa on tarjolla limukka-automaatit, suklaapatukka-automaatit. Nämä on saatu ajettua suomalaisista kouluista jo hyvin pois. Se kehityssuunta on ollut erittäin positiivinen ja mä niin kuin haastaisinkin meitä kaikki miettimään, että millä keinoin me saataisiin entistä paremmaksi ja terveyttä tukevammaksi nämä lasten ja nuorten kasvuympäristöt. Voitaisiko nämä limsa-automaatit ehkä jopa viedä näissäkin paikoista pois? Se tuo vielä jatkona, että pienille pojille kysyi, että tiesittekö te pojat, että kuinka monta sokeripalaa on siinä 0,5 litran Coca-Cola-pullossa, kun ne oli tuossa Käpylän liikunta-alueella ottamassa limsa-automaatissa, että ei tiedä, mä että 22. Ja pojat laittoi kolikon taskuun ja sanoi, että minä ostan kaupasta banaani. Erinomaisen hyvä ehdotus kyllä kannattaisi viedä eteenpäin. Mutta nyt meidän täytyy mennä ohjelmassa eteenpäin.